Keho troolauta. Mitä voi oikein tässä sanoa, kun... Kovaa kuttu. Tähän. Tähän kuuluu ääni. Kato. Päivää. Ai! Mikäs sun nimi on? Sä oot jotenkin tutun näköinen, jos on muun aikaisemmin tavattu. Olli. Tää on Olli. Se. Mutta kerro, missä päin maailmaa sä oot niinku liikkunut tossa nyt viime aikoina? No. Se on piilokamera. No. Mitä? Ei, te ootte kotona. Kotona Kostarikassa vai? Oliko siellä surfipaikkoja vai olitko surffaamassa siellä jotenkin? Joo. Oli siellä surfipaikkoja. Oikein hyvästi. Yllätti oikein. Joo. Oliko tää eka kerta sulla siellä? Ei ollut. On se aikaisemminkin käyty. Nyt oli vähän tommonen. Vähän niinku kummipoikaa katsomassa. Joo. Tai sillä se oli perusteltavissa vai? Oliko sulla nyt leijaa mukana vai että menit se ihan laudalla silleen? Nyt ei ollut leijaa lähimaillakaan. Ei käynyt kertaakaan edes mielessä, että ois ottanut. Joo. Onks ne soveliaita leijakavereille sitten? Onks se tuulia? No Nicaragua voi suositella oikein lämpimästi. Joo. Se on semmonen paikka, että siellä tuulee ja on makeeta vettä ja suolasta vettä. Ja ihan niinku älyttömän halpa paikka. Mukavia kavereita ja hyvä meininki. Et majoitus löytyy. Löytyy noista keskuksistakin. Niin, varmaan $5 hintaa halvimmillaan. $5 vaan pyytävät sitten. Joo. Sä oot paljon kiertänyt, niin... Mikä sun on tämmönen favoritti leijamesta sit on? Ei sitä voi oikein tässä sanoa, kun muutenhan se täyttyy entisestä. Se on semmonen secret spotti tuo Helsingin lounaispuolella. Lauttasaari nimellä tunnettuna myös. Hevosenkenkä Lahtia. Ei siitä pääse mihinkään. Siksi tänne ollaan tultu nyt Kalviikin sannoille. Sano nyt semmosen miehen kommentit, joka ei ole ikinä ollut vedessä ja mitä sä odotat täältä? Ja mitä mä odotan? Niin. Kyllä mä odotan, että se sujuu. Ja mistä tää kaveri oli tuttu nyt sitten äsken? Siis Heka. Niin. Heka on Ski Servicen Grand Old Man. Ja tänä vuonna se on innostunut tosta talvileijailusta ja nyt sitten huomasin, että myös tästä kesähäröilystä, koska nyt hänen mielestään oli kesää koitsa. Se on 10 se vesi, se ei ole yhtään kylmää. Joo. Sit keskitytään. Se on siellä narut solmas ihan just tuon toisen hetken kanssa. Se on luoto. Joo. Hei, kerro sä nimestä tänne kameran kanssa. Joo, moi, mä oon Jarkko. Joo. Ja koska sä aloitit tän vesileikin? Viime syksynä oikeastaan. Joo. Saat sä hyviä kokemuksia tästä? Joo, mä harrastin semmoista niin sanottua kehotroolausta aika paljon. Se oli ihan mun suosikkilaji. Sitten mä menin vähän rikki vähän muissa hommissa, niin mun piti pitää vähän taukoa. Mutta sitten mä lähdin syksyllä tonne lämpimille vesille ja sitten mä pääsin harjoittelemaan kunnon lähtöjä. Mä jäin vähän niin kuin siihen, että mä pääsin niin kuin liikkeelle hyvin ja sit kun tulee ekan käännöksen paikka tai kunnon aalto vastaan, niin sit mä tuhoudun. Joo. Mut kyllä tää tästä. Kato, nyt joku vetää jo ihan ees sun taas. Vähän kevyt. Tää on ihan tehot riittää. Roikkuu. Korua. Kato ihan siellä. Pystyn lähtöön nyt.
Thank you.